Tervetuloa inders seuraamaan markkinakatsausta. Tarkoituksena on tosiaan suhteellisen lyhyesti käydä läpi, mitä tässä on viime aikoina tapahtunut osakemarkkinoilla, erityisesti Helsingin pörssissä, ja sitten vähän katsoa eteenpäin tulevaan. Minä olen Juha Kinnunen ja agenda on ihan samanmuotoinen, mitä se oli. Vaja vuosi sitten oli viimeksi tällainen esiintyminen minulla. Eli käydään osakemarkkinoiden ajureita hyvin lyhyesti. Osakemarkkinoiden tilanne nyt. Sitä tietenkin pohditaan, koska se on yleensä pikkuisen helpompaa kuitenkin analysoida sitä, että missä nyt mennään, kuin se, että minne mennään tulevaisuudessa. Mutta viimeisenä tosiaan skenaarioita tulevaisuudessa. Lähinnä käydään niitä päämuuttujia, mitkä tässä nyt sitten voisi olla sellaisia, jotka ajaa osakemarkkinoita suuntaan tai toiseen. Lähdetään liikkeelle ajurit, lyhyt aikaväli, tähän on käytännössä, no taitaa olla krehmin mukaan, että, että äänestyskone ja sitten pitkällä aikavälillä punnituskone. Mä sanoisin ehkä itse, että, että, että lyhyellä aikavälillä tämä on vähän semmoinen niin suosiokilpailu, eli mikä nyt on suosittua, minkälainen on sentimentti, mikä on momentum, mikä on riski halukkuus, mikä on eri markkinoilla tilanne, sitten totta kai tulokset, tuloskasvunäkymät, juuri ollaan tuloskaudesta tässä tai lopettelemassa Helsingin pörssin tilinpäätös kautta ja se tietenkin on ollut yksi merkittävä tekijä. Kyllä fundamenteilla on merkitystä lyhyellä aikavälillä, vaikka noin niin sanotusti tunnelmiin vaikuttavat tekijät on myös todella tärkeitä. Sitten on korot, likviditeetti, rahapolitiikka, hyvin tuttuja asioita, jotka vaikuttaa sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä ja sitten arvostustaso ja tuotto -odotus. Tarkoituksena vähän sinne pohjalle, koska sijoittajat on tällä hetkellä varsinkin aika lyhytjänteisiä ja ne ei välttämättä mieti sitä, että mikä se pidemmällä aikavälillä on se tuotto-odotus, vaan miettii enemmänkin sitä, että mikä on triggeri tällä hetkellä ja mikä on suosittua tällä hetkellä. Ja sitähän se Helsingin pörssi ei tällä hetkellä ole. Pitkä aikaväli aikalailla selkeä on se, että sen loppuoloksi määrittää, miten osakkeet ja osakeindeksit kehittyy eli se korrelaatio on äärimmäisen vahva, vaikka siinä lyhyellä aikavälillä ja lyhyt aikaväli voi tarkoittaa vuosi vuosikymmentäkin, mutta puhutaan käytännössä vuosisadasta, niin me seurataan sitä tuloskasvua ja sitä kautta sitä, että miten sieltä esimerkiksi niitä osinkovirtoja tulee ja sitä yhteyttä on hyvin vaikea, vaikea tota, rikkoa niin kauan, kun me kuitenkin halutaan myös tuottoja sieltä yhtiöistä ulos. No sitten mennään tähän nykytilanteeseen. Eli miten nämä ajurit on viime vuosina kehittyneet. Ja ehkä palataan hyvin lyhyesti tuonne pumtsipuma aikaan eli koronan jälkeiseen aikaan, missä tota, nähtiin markkinoilla kaiken näköisiä hullutuksia. Siellä edelleen on tuo kuva, josta käytännössä tuommoista kivikuvasta maksettiin 1,3 miljoonaa. Näitä merkkejä on muuten taas ilmeentynyt kun kryptot on nousseet ja, ja tota, NFTtkin on jälleen jonkunlaisessa suosiossa, vaikka ne kyllä on aika, aika kaukana siitä ollaan, mitä tuolla oli. 2020-2022 oli aika lailla sellainen käteinen on kuningas, bondit kiinnosti, joukkovelkakirjakorot korot nousi. Tämä oli vaikea vuosi niin kuin käytännössä kaikille. No, Helsingin pörssi jäi sinne vaikeuteen, mutta, mutta, jos me ajatellaan niin kuin maailman pörssejä ja Yhdysvaltoja, niin oikeastaan viime vuoden alusta jo ollaan lähdetty uuteen nousuun voimakkaaseen sellaiseen ja siellä ollaan edelleen. Eli tekoälybuumihan se on ollut nyt tuorein trendi ilmaisu tässä. Ja ja sitten pakko mainita myös se, että ne kryptot on siellä nousseet todella voimakkaasti, ja Bitcoinhan taitaa tällä hetkellä olla aika lailla huippulukemissaan. Tämä unohdin mainita alussa, joten mainitsin sen nyt. Tätä nauhoitellaan 13.3., joten jos tässä ennen julkaisua se mahdollisesti suhteellisen pitkässäkin ajassa tapahtuu paljon muutoksia, niin niitä nyt sitten valitettavasti tässä ei mainita, mutta Tällä hetkellä niin, taitaa olla, bitcoin taas menee aika lailla huipuissaan ja uussa huipuissaan. Eli riskinottohalukkuutta on. Se, miten se sitten heijastuu osakemarkkinoihin, niin kyllähän se näkyy siellä, että, että raha on virrannut merkittävästi myös riskisempiin kohteisiin tuolla Yhdysvalloissa. Meillä ei niin paljon. Pakko ottaakin Helsingin pörssin tilannekuvaus tähän väliin. Siinä on meidän foorumilta kerättyjä meemejä. Ensimmäisenä on Helsingin pörssin turvasatama, joka ei näytä ihan hirveän turvalliselta. Sitten ollaan menossa alamäkeen oikea turbokarhulla ja sitten on tietenkin vitun kusletusmarkkinat ja kriisit mainittuna ja Nasse on mennyt jo ylämäkeen. Ehkä noita muita kirosanoja näistä meemeistä en tässä sano, mutta Sanotaanko, että kuvastaa jossain määrin sitä tunnelmaa, mikä tuolla sijoittajien keskuudessa Helsingissä nimenomaan on, että edelleen tuska on kovaa, vaikka onhan tämä nyt täälläkin sanotaan vakautunut tilanne, ja jos katsotaan aiempia pohjia, niin sieltä ollaan kuitenkin edelleen kaukana. Ja sitten on vielä vähän lisää. Näitä on todella paljon. <laughs> Meemiketju on ollut aktiivinen ja, ja tota, ehkä se kuvastaa jossain määrin tätä Viimeisenä vielä, joka, joka tota, vähän tuntui henkilökohtaiseltakin, että toivottavasti ei ole mennyt laittaa muksuille saistettuja rahoja Hesuliin. No, ei kerrota kenellekään. Okei, okay, sitten mennään vähän enemmän fundamentteihin ja asialinjalle. Ää, korot ovat pysyneet korkealla, eli meillä oli historiallisen kirja ja kiristysjakso tuossa. Ja sekä Fedi että EKP nosti todella voimakkaasti Fedi korkeammalle ja sillä on varaakin mennä sinne. Ja siellähän talouskehityskin on kestänyt EKP no, meidän taloustilanteeseen erittäin korkealla tasolla. Ja jos ajatellaan siihen vajan vuoden takaisin, niin sen jälkeen nähtiin vielä koronnostoja ja, ja sen jälkeen ää, tota, ollaan pysytty vakana. Eli laskujahan tässä seuraavaksi odotellaan, mutta sekin on vähän niin kuin siirtynyt koko ajan eteenpäin ja erityisesti EKPlla siihen olisi painetta, jos katsoo Euroopan taloustilannetta, mutta sitten toisaalta Yhdysvaltain talous on pysynyt vahvana ja, ja tota, kestänyt yllättävänkin hyvin ja siellä itsessä inflaatio on edelleen korkealla, että tuoreet lukemat taisi olla 3,8 vuositasolla. Ja sehän ei ole vielä niillä tasoilla, missä tässä nyt voitaisiin ajatella, että voitaisiin ruveta nopeasti keventämään nämä, tai anteeksi laskemaan korkoja. Eli vähän niin kuin kahdella eli mantereella kaksi eri tilannetta ja EKP varmaan vähän ongelmista sen kanssa, että jos se nyt lähtisi laskemaan tuota korkoa ilman, että Fed laskisi, korkoero kasvas edelleen, euro todennäköisesti heikkenisi oleellisesti – ja sitä kautta sitten taas me tuotaisiin sitä inflaatiota, kun me kuitenkin Yhdysvalloista ja Yhdysvaltain dollareista ostetaan paljon asiaa, eli, eli käytännössä meidän tuontihinnat nousisivat. Sitäpä siinä sitten saa Lagarde miettiä, että miten tässä tilanteessa mennään, mutta helpompaa olisi laskea tandemissa Fedin kanssa, mutta siellä se näyttää vähän tota, taloustilanne hyvin erilaiselta. Tämä no, on se tuloskasvu Yhdysvalloissa. Äh, Tämä on Factsetin dataa niin sanotusti bottom up eli yhtiöpuolelta viety indeksitasolle ja tässä nähdään, että ehkä niin Yhdysvallat on nyt tullut sellaiseksi suur-suosioksi, että kaikki ajattelee, että Yhdysvalta on täynnä niin kuin huippuyhtiöitä ja siellä on maailman parhaat yhtiöt epäilemättä, mutta ei se keskimääräinen yhtiö taas niin kuin Ihan maailmaa valloita, eli, eli sen painot on todella suuret näille tietyille voittajille, ja kaikki tietää, että, että se, se lista on, on todella laadukas ja varmasti vahvoilla kilpailueduilla ja tulee tekemään vahvaa tulosta tulevaisuudessakin. Mutta tämä ehkä antaa niin kokonaiskuvan siitä, että jos katsoo tuota pitkää aikasarjaa, niin ei se nyt ihan massiivista tuo tuloskasvu sielläkään ole koronan jälkeen. Totta kai voimakas elpyminen, sen jälkeen todella hyviä kannattavuksia pystytty pitämään yllä. Viime vuonnakin päästiin pikkusen tuloskasvun puolelle. Tänä vuonna odotetaan merkittäviä parannuksia, niin kuin toki analyytikot odottaa aina. Mutta tota, ehkä sellainen niin kuin tietty realismi tässäkin on hyvä ajatella, että et, et, tota, ei se Yhdysvallat ole kuitenkaan mikään niin ihmemaa, jossa kaikki kasvaa. ja kaikki menestyy vaan päinvastoin. Siellä on suhteellisen harvoja ne, jotka on sitä indeksiä vetäneet ylöspäin. Ää, viime aikoina toki se on levinnyt sieltä huipuista, se nousu muuallekin. Ja Itse asiassa tasapainotettu SP500 on noussut myös viime aikoina hyvin. Että nyt pitää sitten ruveta tekemään sitten myös sitä tuloskasvua muualla. Tässä on sama kvartaaleittain. En ehkä lähde tätä käymään läpi tarkemmin. Mennään Helsingin pörssiin. Tota, jos katsoo tuota datasarjaa, niin, niin, totta kai heiluntaahan täällä on enemmän. Suomi on valtavasti pienempi, talousalue Helsingin pörssi on valtavasti pienempi. Täällä tapahtuu, sattuja tapahtuu ja maailman meno vaikuttaa meihin huomattavasti paljon enemmän, mitä nyt yhdysvaltalaiset, jotka siellä sisämarkkinalla, joka kuitenkin suhteellisen vakaa kokonaisuudessaan yleensä. Tuloskasvut välillä hurjia, välillä surkeita. Viime vuonna mentiin negatiiviselle tuloksen puolelta. Ja tämä on siis mediaaniyhtiö. Äsken katsottiin mediaania periaatteessa sitten sieltä niin kuin, äh, Yhdysvaltain puolelta ja tässä katsotaan sitten mediaania Helsingin pörssistä. Sen huomautan, että tuossa mukana vain voitolliset yhtiöt. Nyt näissä tuloskasvuennusteissa yleensähän noista muistakin eliminoidaan niitä tappiollisia, mutta me ollaan yritetty pitää mahdollisimman laajana tuota yhtiöjoukkoa lähtökohtaisesti, että saata siitä kokonaiskuva. Mutta jos nyt katsotaan viime vuotta, aivan surkea, niin tuloskasvun näkökulmasta, todella vaikea markkinatilanne lähtökohtaisesti. Se aiempi vahva kysyntä hiipui tuossa pitkään ja nyt se on käytännössä ollut tosi kituliasta se kasvu, että esimerkiksi Q, 4 q 3 oltiin miinuksella liikevaihdossa, vaikka siellä on tehty yritysostojakin kuitenkin, eli organisesti selkeää laskua ja se tietenkin asettaa merkittävää painetta sinne kannattavuuspuolellekin. toimia on tehty paljon, mutta mennään siitä sitten, puhutaan siitä vähän myöhemmin lisää. Mut ehkä tuosta niinku isosta aikasarjasta vielä siinä kannattavuuskehitys Helsingissä, niin haluaisin huomauttaa, että 23 oman pääoman tuotto poikkeuksellisen heikko. Siis toi aikasarjahan kertoo, että me ollaan oltu tuolla 10 prosentissa yleensä sen paremmalla puolella. Ja nyt 23, 6 prosenttia. Ja sehän nyt on niin heikko, että käytännössä sitten voidaan sanoa, että tuolla, tuolla niin kuin oman pääoman tuotolla ei kannattaisi Helsingin pörssiin sijoittaa. No, jäädäänkö sinne? Katsotaan tuota tulevia vuosia, niin sieltä odotetaan selkeää parannusta, mutta noikaan ei ole niin absoluuttisesti erityisen hyviä tasoja. Eli 9-11 me ollaan sille 10 prosentissa, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ollaan suunnilleen siinä pääomaan tuottovaatimuksessa. Mitä tässä yritän sanoa on se, että tai yritän tähän linkittää on se, että odotukset Helsingin pörssiyhtiöitä kohtaan on laskeneet todella voimakkaasti. Ne ennusteet Joo, tuolla on tuloskasvua, mutta absoluuttisesti me ei olla enää hirveän korkealla tasolla. Jos me verrataan niin huippuja, jotka nähtiin sillä hulivilimarkkinassa 2021, ja sitten verrataan sitä nyt tälle vuodelle kohdistuvia odotuksia, niin se tulosennuste on laskenut aivan valtavan määrän. No, se tietenkin selittää sitä, että minkä takia Helsingin pörssi on laskenut voimakkaasti. Totta kai tulosennusteet laskee niin pörssi laskee, ellei sitten on nouse, mikä yleensä taas tulee vivulla päinvastoin. Eli kun tuloskasvun näkymä heikkenee, arvostasot laskevat ja sitten ollaankin oikeasti hankaluuksissa. No, äh, tämä tulee, kuulemme, jossain vaiheessa tulee se tilanne, että tästä niin sanotusta taantuma-odottelusta tai taantuma-hinnoittelusta tai taantuma-odotuksista, äh, tämä nyt sanoisi järkevästi? tulee se tilanne, että meillä tulee parempi näkymä, aurinko paistaa pikkusen Suomen ja Euroopan talouteenkin, ja siinä vaiheessa ennusteet todennäköisesti lähtee taas nousemaan. Eli kun me ollaan oltu koko ajan heikkenemässä markkinaympäristössä, niin se ennustetrendi on ollut alaspäin. Jossain vaiheessa se trendi tulee kääntymään ja sitten meillä on toisenlainen vipu sinne ylöspäin. Tällä hetkellä tietenkin voidaan ajatella, että on tämä nyt jumalauta savotta, kun meillä on vielä niin käytännössä vienti kiinni ja lakkoillaan ja riidellä ja on Venäjän naapurina ja, siellä on epävakaata ja on Ukrainan sota ja on kaikki mahdollinen, niin antaa nyt jumalauta savotta. Mutta toisaalta yleensä kannattaa ostaa osakkeita silloin, kun on erittäin suuria ongelmia ja toisaalta se näkymä on heikko. Tällä hetkellähän Suomeen hinnoitellaan niin kuin se olisi joku kehitysmaa. No joo, tuloskauteen takaisin. Vähän hyppäilen tässä aiheesta toiseen, mutta siitä. No on tossa näkyy se tulostrendi. Oltiin vielä 22 ykkösellä ja ihan kauniissa tuloskasvussa ja liikevaihdot kasvoivat tosi nopeasti. Se oli sitä inflaatioaikaa. Nyt Q3 meni käytännössä liikevaihdon kasvu negatiiviseksi, Q4 se vielä pikkusen syveni, Q1 taas nyt 2024 odotetaan, että se olisi suunnilleen nollatasolla, ja niin olisi tuloskasvukin. Mutta tota, synkän näköinen graafi, mutta ei viime vuonna S&P 500 senkaan tuloskasvu ollut mitään alaista, eli sehän odotettiin laskevan, mutta loppuolmoksi meni pikkusen plussalle ilmeisesti vuositasolla. No, Q4-tuloskausi, aikamoinen pettymys suhteessa meidän odotuksiin. Yli puolet yhtiöistä käytännössä operatiivisessa tuloksessa jäi odotuksista. Toihan oli ninku 8 prosenttia toi operatiivisen tuloksen mediaanikasvuodotus ja siitä saatiin yksi. No, sanotaan, että poikkeuksellisen suuri pettymys, mutta ja tuon q jälkeen, kun näytti, että tämä nyt kehittyy, säästötoimet puree ja vuodet läht, päästään niin kuin elpymään, niin, se oli kyllä iso pettymys. Mutta toisaalta niin ää, ei se näkymä tähän vuoteen ihan hirveästi vielä tuossa tuloskaudessa kuitenkaan muuttunut. Eli eteenpäin mennään. No joo, tästä voisi tietenkin tehdä sen johtopäätöksen, minkä tosi moni on tehnyt, ainakin meidän foorumin keskustelujen perusteella ja yleisen semmoisen tunnelman perusteella, eli rahat Yhdysvaltoihin. Siellä on ainakin tulokset sentään kasvaa. No, kannattaa aina muistaa kuitenkin, että, että siihen vaikuttaa aika paljon myös se, että mitä on hinnoiteltu sisään sinne osakemarkkina. Tämä on se perinteinen grafi, mitä olen näyttänyt tuosta sp 500 indeksi Mediaani arvostuksesta jälleen se keskimääräinen yhtiö siellä, ei mikään Nvidia tai Microsoft, vaan vaan se 500 yhtiön keskellä oleva kaveri, joka tuota, on lähtökohtaisesti suhteellisen keskinkertainen yhdysvaltalainen suuryhtiö. No, me haluttaisiin ostaa tuolla vasemmassa alalaidassa, missä on yksi vuosiluku 2009. No, se oli finanssikriisin pohjia, joten ymmärrettävästi se on pikkusen poikkeama tässä. No me ostettaisiin mielellään vielä tuossa niinku keskikohdalla tätä, eli, eli tota, price to book siinä kahden ja kahden puolen välillä, ja siinäkin on tuommoinen rykelmä vuosia, jotka oli vähän niin elpymisvuosia monesti. No sit nykyään meidän mediaanikin on tuolla oikeassa kulmassa, koska 2000-luvulla on tullut niin paljon niin, niin sanotusti korkeita vuosia. Ää, Corporate America on huippu tuloskunnossa ja, ja, sitten toisaalta niin arvostustasot on siellä nousseet, kun kaikkihan sinne käytännössä on laittanut rahoja tässä viime aikoina. Niin, tuota, pikkusen palua, eli tuo sininen laatikko tuolla, koska se nyt on näyttää yhden sökkäreltä tässä, niin se on tässä zoomattu tässä seuraavassa. Tässä on pelkästään tuo yläkulma, niin saadaan sinne kuitenkin pikkusen kontekstia. 2024, eli käytännössä tämän hetken arvostaso, ollaan tuossa keskellä tuota laatikkoa. ei olla tuolla 2021, mikä nyt oli sielläkin vuosi käytännössä, mutta tuota, ollaan mediaani yläpuolella ja se mediaani ei tosiaan enää mikä alhane oli, eli ollaan niin P17 kohdalla eteenpäin katsomalla PEllä ja tuolla price book kohtuullisen lähellä kolmea. Niin kyllä siinä pitää corporate America oman pääomasta tuottaakin. No, onko tämä nyt sitten hirveän kallis? No jos ajatellaan, että onko tämä joku generational buying opportunity, ei todellakaan. Tämä on mieluummin toisessa päässä. Mutta en mä lähtisi niin, niin, sanotusti petsaamaan Yhdysvaltoja vastaan, että mä nyt olisin tässä sitä mieltä, että tämä nyt on älyttömän kallis, eikä kannata Yhdysvaltoihin koskea millään pitkällä tikullakaan. Se voi olla osa teidän portfoliota ja se on varmasti hyvä olla osa portfoliota, mutta jos ajatellaan, että nyt olisin siirtämässä sinne lisää rahaa, niin en olisi siirtämässä. Eli pysyisin siinä sijoitussuunnitelmassa, missä teillä on omat pääoma-allokaatiot eri paikkoihin ja miettisin sitten sitä kautta. Tällä hetkellä kuitenkin tuntuu, että suuri osa miettii juuri sitä, että että lähtisi jahtaamaan niitä historiallisia vahvoja tuottoja, joka Yhdysvalloissa on ollut viime vuosina, varsinkin kun Helsingissä niitä tuottoja ei taso ollut. No niin, sitten päästään Helsingin pörssiin. Pörssitasolla mä tykkään käyttää tätä tuota price to lukua, koska siinä yhdistyy kaksi asiaa. Siinä yhdistyy käytännössä odotukset niistä tuloksista, mitä, mitä, tapahtuu, tai price to ja pe kun katsoo niiden kombinaatiota, niin sä saat käsityksen myös sitä absoluuttista tulostasosta, mitä sinä hinnoitellaan ja odotetaan. Ja sen jälkeen ää, price to luku tietenkin paljon vakaampi ja historiassa toiminut. Me ollaan nyt suunnilleen 1,5 tasolla, Helsingin pörssille suhteellisen maltillinen taso, ja siitä mä oon piirtänyt tuollaisen violetin viivan ja katsonut, että miten, missä vaiheessa olisi käytännössä ostanut, jos olisi ostanut näissä tasolla ja olisiko se ollut silloin järkevää. No käytännössä sä ostanut tuolla eurokriisitunnelmissa, keskellä kuvaa käytännössä. Sitten sä ostanut finanssikriisissä, niin erittäin houkuttelevilla tasoilla. Ja sitten sä olisit ostanut tuolla teknokuplan jälkimainingeissa, Eli aina kun ollaan oltu näillä tasoilla tai tästä selvästi alapuolella, niin Helsingin pörssi on ollut itse asiassa houkuttelevasti hinnoiteltu. Ja Helsingin pörssin tuolot on ollut järkeviä seuraavin no, keskipitkällä aikavälillä. Tämä ei ole ajoitustyökalu missään tapauksessa, eli ei kannata miettiä sitä. Ja rakenne on muuttunut, mutta loppujen lopuksi, kun katsoo Helsingin pörssin pääoman tuottaja, mitä aiemmin katsottiin, ei ne nyt hirveästi ole siitä liikkunut suuntaan tai toiseen, joten tämä historiallinen tarkastelu on varmaan ihan järkevä. No, tämä on kuumemittari, mitä mä itse käyttäisin, tai itse olen käyttänyt niin käytännössä markkinan ajoittamiseen. Tämä ei jo ajoitustyökalu, vaan kertoo puhtaasti sen, että mikä on Helsingin pörssin nykyisen präistupuuklubun poikkeama sen ää, historiallisesta keskiarvosta tai mediaanista eli 2000-luvun mediaani, 1,7 suunnilleen, ja sitten siitä vähennetään se nykyinen price book, joka on mediaani kaikista Helsingin pörssiyhtiöistä. Tämä kertoo käytännössä samaan kuvan tietenkin, eli kunta on tuolla alhaalla, niin ole ostaja, kunta on tuolla ylhäällä, ole myyjä, näkyy 2021 jälkeenpäin massiivinen kupla, näkyy ennen finanssikriisiä, siellä oli, oli käytännössä myös kupla. Ja sitten näkyy tuo yksi tommonen tota, poikkeama siinä myöntä, ihan niin, ä, niin merkittävä. Ja sitten ollaan tuolla eurokriisillä edelleen erittäin houkuttelevat ostomahdollisuudet ja teknokuplan jälkeen ja finanssikriisin jälkeen. Nyt ollaan, ei olla noilla äärimmäisillä tasoilla. Ei ole siis täälläkään mikään niinku, ä, sukupolvien paras ostopaikka tämänkään graafin mukaan, mutta ollaan kuitenkin sellaisella tasolla, joilla yleensä on tehty hyviä osakesijoituksia keskimäärin. Sitten kun me ajatellaan, nyt kun pakko yrittää vähän puolustaa Helsingin pörssiä ja tuoda kontekstia tähän, tuntuu nyt, että ollaan menty äärimmäisyyksiin siinä, että miten surkea tämä nyt oikeasti on. Niin Tuossa nyt on tältä aikajaksolta laskettu OMX Helsinki Cap tuottoindeksi. Annualisoitu tuotto tuossa 7,3 prosenttia. Ja tuossa näkyy myös, miten tämä indeksin tai kuumemittarin seuraaminen nyt olisi toiminut aiemmin. Eli saat käytännössä ostanut aina järkeviin aikoihin. Ja tuolla, jos olet tuolla äärimmäisyyksissä myynyt, niin olet myös myynyt järkeviin aikoihin. Eli tällä hetkellä se kertoo, että Helsingin pörssissä kannattaisi olla mukana. No, maailman perspektiiviä pikkusen näihin arvostotasoihin. Tässä on P-lukuja eteenpäin katsova 12 kuukautta. Ää, eri maantieteellisillä alueilla käytetty tätä tota MS, MSCI-indeksidataa käytännössä ja se plummalta haettu. No, Yhdysvallat on siellä omissa korkeuksissaan varmasti osittain ää, ansaitusti. Siellä on maailman parhaat yhtiöt, siellä on dynaaminen talous, siellä on suuret sisämarkkinat, siellä on erittäin paljon sellaisia vahvuuksia, mitä tuota muualla maailmassa ei ole. Mutta preemio on aika hurja. No Japani on lähtenyt sieltä nousemaan taas välillä. Hän, se on vähän niin kuin mikä aika monelta varmaan jää huomioimatta, mutta Japanihan on ollut pirteä viime aikoina. Sitten meillä on siellä Eurooppa, myös nähty nousua. Sitten on kehittyvät markkinat ja viimeisenä Kiina. Kiinan suosiahan on nyt ollut niin kuin äärimmäisen heikko oikeastaan siitä asti, kun tuli Trumpin ja tuli kauppasodat ja kaikki muut vastaavat, niin hiljalleen se, se tota, ongelmat on siellä kasautunut. Nyt siellä on, on, ollut kiinteistökuplaa ja, ja kaikkea mahdollista. Ja, ehkä suurimpana se, että ei nähdä niin kuin Kiinaa sellaisena paikkana, missä voidaan luottaa siihen, että se sijoittaja oikeasti omistaa sitten loppuoluvuksi ne, ne tota, osakkeensa, vaan valtio voi tehdä mitä tahansa. Eli mutta jos me laitetaan tähän kontekstiin nyt Helsingin pörssi, ja me ajatellaan, että me nyt ei haluta Kiinan poliittiseen järjestelmään laittaa rahoja niin kuin kovin moni ei tällä hetkellä halua laittaa. Siellä on P9, sitten meillä on kehittyvät markkinat muut suunnilleen tuolla pe 12 kaikki muut korkeammalla, niin tota. Helsinki on kehittyvä markkina tällä hetkellä, että, että, sinne meidät hinnoitellaan. En tiedä, onko se sitten sitä, että tämä reunamarkkina on niin pelottavaa vai ajatteleeko, että Venäjä tulee jossain vaiheessa raja yli tällekin, mutta ollaan kuitenkin NATO maa nykyään, niin ainakin siinä olisi vähän isompi rähinä oletettavasti tulossa. Tota, price to book-luvut on siinä kanssa. Tämän eroavaisuudet ei niin kuin oikein tässä näy, mutta ehkä toi Yhdysvallat erottuu sieltä Tänä vapaan maailman johtajana. Siinäpä sitä ollaan. Muut voi miettiä, että mitä hittoa. Ehkä nyt Japanissa ollaan tuossa välimaastossa, mutta, mutta näillä mennään. Okei, okay, eli Helsinki on muuttunut kehittyväksi markkinaksi. No, tietenkin jos ajatellaan, että onko täällä jotain kehitystä tapahtumassa, niin ei, ei varmaan toi voi olla vähän, vähän, vähän hassu, mutta se yleensä kertoo enemmän siitä, että miten riskisinä nähdään kuitenkin. Mitä sitten seuraavaksi? Tämä on tietenkin, mikä aina kiinnostaa, mitä seuraavaksi tapahtuu. ja Meillähän on tapana ollut käydä tämä että keskustelu härä ja karhun välillä ja ehkä pikkuisen tarjota siihen sellaisia asioita, mitä voisi pohtia. Eli ärkähän ajattelee, että talous kestää, tulokset kääntyy kasvuun. No, Yhdysvalloissahan se on jo tapahtunut ja talous on kestänyt tosi hyvin. Jos me nyt mennään sinne Kiinaan, niin tota. Niin, Tilanne on tosi surkea, siinä välillä on kaikki muut. Euroopassa ollaan käytännössä taantumassa, mutta ihan kohtuullisen hyvin on vielä kuitenkin pitänyt, pitänyt niin kuin tulokset ja ei, ei meillä ole semmoisia niin massiivisia ongelmia siellä. Ja Eikä meillä ole vielä ollut sitä syvää taantumaa, eli karhullakin on pointti, että kyllä tämä voi tästä vielä niin kuin huonommaksikin mennä. Ja ja tota, Helsingissäkin niin tulokset on laskenut jo ja odotukset on laskenut tosi paljon, mutta ää, ei se tietenkään tarkoita, että tässä vielä voi surkeammin mennä, jos me laitetaan tosiaan satamat kiinni pidemmäksi aikaa. Sitten inflaatio, toinen iso teema. Ehkä nyt jäänyt Euroopassa jossain määrin niin sivualalle, koska meillä inflaatio-ongelma on rauhoittunut. Mut Yhdysvallat, se on kuuma talous edelleen, kuuma työmarkkina, palveluinflaatio erityisesti niin hurjalla tasolla. Ja aiemmin kun mä tota, mainitsin 3.8, niin se on tosiaan tuoreen tästä niin superkoresta eli, eli tuota palveluinflaatiosta. Eli kyllähän sielläkin se perusinflaatio lukemat on toki tullut laskemaan. Mutta, Mut siellä mitä niin kuin esimerkiksi Fed katsoo, niin, niin, siellä on edelleen suuria ongelmia. Mutta karhu tai härkää joka tapauksessa ajattelee, että inflaatio kuriin, korot laskee, Näiltä tasoilta, jos nähtäisiin, niin kyllähän Helsingi on, Suomi on suhteellisen korkoherkkä. Sen takia, kun me ollaan sidottuna ja asuntolainamme tuota aika lyhyisiin korkoihin pääsääntöisesti, meillä on teollisuusvetoinen talous, me on vientivetoinen talous. Sitä kautta, jos korot laskee, niin kyllä täällä tulee tilanne paranemaan. Eli siinä mielessä me voitaisiin olla herkempiä sille muutokselle, mitä nyt sitten esimerkiksi Eurooppa tai Yhdysvallat yleisesti on jääkarhu tietenkin sanoo, että inflaatio on sitkeä, no Yhdysvalloissa se ainakin tuntuu olevan sitä. Eurooppa taas ehkä enemmän siinä limpassa, että niin kauan kuin Yhdysvalloissa on ongelmana inflaatio, niin me ei ja Fed ei laske, niin me ei välttämättä EKP kanssa päästä sitä laskemaan, varsinkin kun se EKP välittää sitten vaan inflaatiosta ja ei halua tehdä mitään toimia, mikä voisi sitä kasvattaa. No, täydensin siinä jo karhuargumentin, niin mennään sitten tuonne härkäpuolelle, keskuspätkit kääntää pian takkia. Tämäkin on vähän semmoinen, tuota, Yhdysvalloissahan niin vaikka se korko on korkealla, niin kuitenkin likviditeettia on virannut markkinalle, että tämä ei ole niin kuin ihan niin mustavaavakoinen. Euroopassa taas likviditeetti ei ole niin kuin samalla tavalla. Mutta joka tapauksessa, jos taloustilanne heikkenisi Yhdysvalloissa, niin siinä mielessä se varmaan niin kuin jossain määrin parantaa tällä hetkellä Yhdysvaltojen riskiprofiilia, että jos siellä talous heikkenisi, niin niillä olisi mahdollisuus käyttää merkittävää korolaskua siinä ja sitten todennäköisesti päästä taas ä, taloudessa parempaan suuntaan ja sitten toisaalta o, olisi taas niille arvostustasoille mahdollisuuksia ainakin olla niiden perustellumpia, koska tällä hetkellä ne vaikuttaa tosi hurjilta, jos ajatellaan, että korko on 5,5 ja, ja saat sitten tuota yli P20, niin ei siinä kyllä kauheasti niin osakesijoittajille preemiota jää, mutta siinä on varmasti sitten korkeat tuloskasvuodotukset ja muut vastaavat luottamukset taustalla ja niitä koronlaskuja on jo hinnoiteltu sisään. No niin, ja sitten mennään arvostuksesta halpoja. No erät on aina tietenkin arvostuksesta halpoja, niin voi Yhdysvalloissa sanoa, että, että nämä, tota, on niin mahtava maa ja mahtavat yhtiöt, että nämä, nämä arvostukset on itse asiassa halpoja. No, Helsingissä ne on ihan lukujen puolesta halpoja historiallisessa kontekstissa. Ja ehkä tämä karhu-argumentti on sitten Helsinki, että olisivatko kuitenkin ihan syystä. Jos tässä nyt katsoo, että minkälaisilla toimilla tätä taloutta yritetään oikeasta, niin on lakkoa, on työtaistelua, on veronkirjoitusta ilmeisesti tulossa, niin on antaa nyt aikamoista tunarointia. Mutta tota, ja, ja, siis ei Helsingin pörssiyhtiöilläkään toisaalta ole tämä nyt ihan niin lapaan mennyt. Että tietenkin meillä on paljon huippuyhtiöitä, hyviä yhtiöitä, jotka on tota, suoriutunut loistavasti, mutta sitten katsoo sitä niin kuin, äh, vähän heikompilaatuista, niin on sillä kyllä kaiken näköistä kummallisuutta ollut ja, ja, sellaisia toimia, jotka ei luo omistaja-arvoa. Eli pitää pystyä myös kritisoimaan sitä, että et, tota, Helsingin keskimääräinen tota, tai, Helsinki on erittäin heterogeeninen yhtiöjoukko, kannattaa mieluummin mennä sinne, missä ää, tehdään järkeviä asioita. Sitten viimeinen herän, Helsinki härän argumentti, kyllä nousu Helsinkinkin tarttuu. No, sitähän tässä varmaan on odotettu ja kyllä se varmasti jossain vaiheessa tarttuu, ää, jos nousu jatkuu siis Yhdysvalloissa, mutta sitten karhulla on ehkä tässä mielestäni jossain määrin parempi argumentti, että jos Yhdysvallat lähtisi laskuun, sanotaan, että AI-puumi olisikin nyt sitten vähän hiipumassa ja todettaisiin, että nämä arvustasot on todella korkeat, jos nuo korot ei lähdekään laskemaan ja se inflaatio pysyykin korkealla. Niin olisiko se sitten kuitenkin Helsingin pörssi, joka taipuu erittäin paljon suuremman veljensä mukana ja lähtee laskettelemaan siinä samalla. Tämä on tietenkin jälleen sellainen niin kuin enemmän spekulantin ongelma, jossa ostat laadukasta yhtiötä kohtuullisella arvostuksella ja se pystyy pärjäämään siinä, niin sä lopun saat kyllä ne tuotot sieltä. Mutta lyhyellä aikavälillä, mitä indeksille esimerkiksi tapahtuu, niin totta kai se sitoutuu tuohonkin ja, ja, siihen kokonaiskuvaan. Että jos nyt riskinottohalukkuus laskisi Yhdysvalloissa sen sijaan, että se nousisi Helsingissä, niin, niin olisi se aika ikävä tilanne. Ja ollaan tosiaan niin paljon jäljessä tässä, pörssin rakenteen, reunamarkkinastatuksen ja, ja muiden takia, että, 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 että en tiedä niin kuin lähtisinkö itse ajattelemaan sitä, että se pitäisi päästä niin sanotusti nousuun mukaan, vaan enemmänkin sillä, että saataisiin toi talouskuntoon tulokset nousuun ja sitä kautta terveemmät arvostelut tännekin. Sitten avainmuuttuja ja skenaarioita tulevaisuuteen. Tämä oli vähän hankalampi. Ehkä viime, viime kerralla oli selkeämpi kuva. Oli oikeasti inflaatio ja korot ja talousi tuloskasvu. Nyt on ehkä tullut niin kuin enemmän tota erilaisia muuttuja ja se kasotkuja tähän tota ennustamiseen edelleen. Mutta mennään nyt kuitenkin näillä avainmuuttujilla edelleen. Inflaatio tosiaan on ollut laskussa Euroopassa. Kysyntäinflaatio ei ole niin kuin mielestäni millään tavalla oleellinen. Eli meillä ei ole pulaa asioista sillä tavalla, että meillä olisi hirveä kilpailu. Kuluttaja ei ole niin vahva, että se olisi tuolla taistelemassa niin kuin nousevia hintoja, vaan päinvastoin se enemmänkin tulee vientituotteista, energian kautta, muualta vastaavasta. Jos meillä täällä inflaatio kiihtyy, niin se tulee ulkoa. Korot on kuitenkin ihan, ihan korkeilla ja tietenkin, jos sieltä päästäisiin laskemaan, niin, niin tota, positiivisia vaikutuksia talouteen, erityisesti Suomen talouteen. Talouskasvu, tuloskasvu, no me ollaan aika lailla nollatasolla tällä hetkellä molemmissa, ainakin Helsingissä tai Suomessa ja sitten Euroopassa, niin suunnilleen sama kuva kuitenkin isossa, isossa kuvassa tai isossa kontekstissa. Niin jos päästä se ylöspäin, silloin positiivinen vipuvaikutus tietenkin niihin tulosodotuksiin tai siihen tulokseen, sitten yleensä se vaikuttaa siihen, että kun se pohja on nähty niissä tulosennusteissa, niin se analyytikoilla on tapana nostaa sitten myös seuraavia ennusteita ja saada siinä lisää konkretiaa. Yhtiöt on luottavaisempia, investoinnit lähtee liikkeelle. Ja ruvetaan pikkusen tota, löysyttämään ja meillä on mahdollisuuksia siinä paljon, paljon, paljon parempaa tällä hetkellä. Ja sitten perusskenaario, niin periaatteessa meidän arvotasojen pitäisi nousta ja meidän pitäisi niin kuin ne tulosennusteidenkin kautta tulla positiivista siihen, eli siinä olisi kaksi vipua ylöspäin. Tämä on tietenkin tämä vihreä positiivinen skenaario, joka ei nyt välttämättä tällä hetkellä vaikuta kovin todennäköiseltä, mutta jossain vaiheessa se varmaan tällekin puolelle menee. Joudutaan valitettavasti kyllä odottamaan sitä. Mutta joo, silloin olisi laajamittainen nousu ja kärjessä olisi korkea riski. Tällä hetkellähän. Helsingin pörssissä niin esimerkiksi on tosi tiukat ja, ja tota, käytännössä rahoitusta ei välttämättä saa, jos sulla on negatiivinen tulos ja suorat rahoitustarpeet, ei mitään isoa konkretiaa, niin tosi rumia merkintäoikeusantaja on tässä viime aikoina nähty jonkun verran ja siinä on kyllä vanhat omistajat ollut kärsimässä, jos ei lisää rahaa laitettu, laitettu yhtiöihin. Eli, eli tota, korkea riski olisi varmaan tuossa vaiheessa se, missä kannattaisi olla ja pienissä yhtiöissä sitä perinteisesti on. No niin, no nyt sitten mennään astetta heikompaan skenaarioon, astetta todennäköisempään skenaarioonkin omasta mielestäni. Inflaatio, korot laskevat hiljalleen. Siltähän se tällä hetkellä näyttää, että kesällä EKP, no siis tämä on markkinoiden odotus, ei, ei välttämättä niin kuin oma ennuste, mutta näyttää, että siellä tullaan ensimmäinen koronlasku tekemään ja sen jälkeen taas ollaan asemissa ja sitten lähdetään todennäköisemmin laskemaan kuin kun tuota nostamaan, mutta ei ole mikään niin kuin massiivinen muutos tapahtumassa tässä tosi nopeasti. Alkuvuodesta tai vuoden vaihteessaan käytännössä odotettiin nopeammin niitä koronlaskuja, ja nehän on siirtynyt tässä sitten matkan varrella. Tuloskasvu, no tämä on niin kuin tämmöinen plus miinus nolla. Kyllähän nyt oikeasti Helsingin pörssiyhtiöillä pystytään odottamaan positiivista tuloskasvua, jos me ollaan oikeasti positiivisessa niin kuin edes vakaassa taloustilanteessa. Että ongelmiahan yrityksille tulee yleensä siinä vaiheessa, kun markkina heikkenee edelleen. Se kysyntä heikkenee, liikevaihto laskee tai liikevaihto ei yllä sinne, mitä on odotettu, niin silloin joudutaan taas reagoimaan, tekemään tehostamistoimia ja muuta vastaavaa. Ja silloin ollaan yleensä hankaluuksissa. Jos tiedettäisiin, että tämä on niin nollakasvu koko vuosi, niin yhtiöt pystyisivät reagoimaan, tekemään jonkunnäköisen parannuksen siihen. Mutta tota, hankala on se, että tämä on tosi vaikeasti ennustettava edelleen tämä tilanne. Joka tapauksessa perusskenaario tuossa, asteittainen toipuminen ja nousumarkkina, jossa kärjessä on defensiivinen kasvu. Ja ei siis tietenkään niin ö, massiivinen nousu, mitä nyt sitten olisi tuolla positiivisemmassa skenaariossa, koska tulosvipua ei todennäköisesti saataisi, mutta pelkästään se, että se vakautus ja se näkymä hiljalleen kirkastus, niin kyllähän se voisi tuonne meidän arvostuksessa näkyä ja, ja pikkusen siellä tuloksissakin. No sitten negatiivisempia skenaarioita. Inflaatio, korot jäävät sitkeästi korkealle. Äh, no, Euroopassa on korot edelleen korkealla ja pystytään mahdollisesti jäämään sinne, vaikka meidän inflaatio olisikin alempi, että se riippuu sitten vähän sitä Yhdysvalloista ja muusta markkinasta. Sitten selkeä taantuma, no, me ollaan selkeässä taantumassa, mutta semmoinen pitkäaikainen kurimus voisi olla siinä se, mikä tämä perusskenaario on, että että vähän niin kuin koko ajan pikkusen heikompaan. Ja se koko ajan pikkusen heikompaan tarkoittaa yleensä sitten sitä, että myös ne yhtiöt on koko ajan siinä säästömoodissa, eikä, eikä tota, pääse tuloskasvun piiriin oikein kunnolla. Ja silloin oltaisiin todennäköisesti laskumarkkinassa, sivuttaismarkkinassa riippuen sitten, miten tämä muu maailma, maailma menee. Että pääasiassa viittaan tähän tosiaan koko ajan Helsinkiin, että nämä kaikki asiat on Yhdysvalloissa eri tavalla. Inflaatiokorot nousevat uudelleen tai edelleen. Vähän kuitenkin tuossa jo välissä on oltu vakaampana ja markkinakorothan laski merkittävästi ja, ja sitten on tultu vähän takapakkia siitä, siitä liikkeestä. Syvä pitkä taantuma, korkea inflaatio ja, ja tota, laskeva talouskasvu tarkoittaa tietenkin stagflaatiota ja sitten me mennään uusille pohjille. En nyt näkisi tätä kauhean todennäköisinä, enkä näkisi tuota positiivisinta että Kyllä, tuossa keskellä aika lailla on niin minun ajatukset siitä, että missä mennään, ja mieluummin tuonne positiivisemmalle puolelle sitten siitä, jos keskikohdalta lähdetään liikkeelle. Indersin suositusjakauma tähän niin oikeastaan kertoo sen meidän näkemyksen siitä, että mihin suuntaan me odotetaan erilais, erinäisten osakkeiden liikkuvan ja sitä kautta osakemarkkinan. Toki, jos ajatellaan indeksejä, niin, niin isothan sitä liikuttaa, mutta pääsääntöisesti tämä kuitenkin kuvaa ihan hyvin sitä. Eli ostapuolella on tavaraa, on tota, ihan hyvä määrä siellä lisäpuolella, eli, eli tämmöisiä niin kuin sanotaan osakkeita, joissa nähdään arvoa, mutta ei välttämättä niin, kuin niin nopeita trikkereitä tai sitten se poikkeamaan, jos sitä meidän näkemyksistä kauhean suuri, niin siellä on. on tota, hyvin tavaraa ja, ja sitten vähennä puolella ja myy puolella pikkusen vähemmän, jos ajatellaan noita niin relevantteja vertailukohtia. Eli ää, lievästi positiivinen toki osta myy vertailussa, niin ollaan selvästi siellä, siellä osta puolella. Nämä on kerätty 12.3. päivä kolmatta nämä suositukset, että ää, muutoksiahan tulee sitten, kun päivitellään. Mutta sanotaan, että varovaisen positiivinen on tämä, niin kuin varmaan minäkin tässä yritän olla viimeisenä tällainen kevennys, jota, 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 johon sinänsä uskon kyllä. Eli kontrasijoittajan valintahan tämä tällä hetkellä on. Arvostasot on alhaalla, odotukset on alhaalla. Vaikka niin kuin analyytikoiden ennusteissa taas siis katsotte, niin 25 hän lähtee sitten niin voimakas tuloskasvu ja muuta vastaavaa. En katsoisi niitä, katsoisin mieluummin, että miten niin markkina oikeasti hinnoittelee niitä osakkeita. No minun antamat niin mediaaniluvut ja keskiarvon, ne, ne ei niin koko totuutta, vaan se voidaan mennä sinne yhtiötasolla ja katsoa siellä, että minkälaisia hinnoitteluita sillä oikeasti on. Ja, ja tota, suosittelen lukemaan tutkimusta, niin sitä kautta pääsee kiinni siihen, että mitä sillä missäkin yhtiössä oikeasti hinnoitellaan. Tällä hetkellä ollaan aika lailla kontrasijoittajan valinta. Ei ole Helsinki yhdessäkään otsikossa varmaan kauhean positiivisesti. Ja si se ei, on aika helppo sanoa, että Helsinki on niin kuin tämän hetkistä mainettaan parempi pörssi. Ollaan käyty paljon niitä syitä, että minkä takia tällä hetkellä ollaan hankalassa tilanteessa. Ei kerrota niitä. Mietitään mieluummin, että 2000 luku kokonaisuudessaan siinä oli se graafia ja tota, oliko se yli 7 prosenttia kuitenkin se tuotta indeksille. Ja jos mietitään, että missä vaiheessa 2000-lukua me ollaan oltu hyvässä asemassa, niin kuin Suomi on kasvanut ja kaikkea mahdollista. No olihan siinä käytännössä jo teknokuplan jälkeen Nokian kurssi on ollut pääasiassa käytännössä laskussa. cap indeksihän se on tietenkin rajattu, mutta joka tapauksessa. Ää, finanssikriisin jälkeen 2027, 2028, 2029, niin meidän talous ei ole kasvanut minnekään. Me ollaan samoilla tasoilla. Eli silti yhtiöt on pystynyt siinä luomaan arvoa. Me ei olla pelkästään kuitenkaan täällä. Me ei olla myöskään pelkästään Euroopassa, mutta nämä painot on tietenkin Helsingissä tosi korkeita, ja se on ollut ongelma viime aikoina. Mutta mitä mä yritän sanoa, että, että tällä hetkellä kaikki näyttää tosi surkealta. Ei, ei se ole aiemminkaan ollut mitään kauheita voittokulkua. Ja yleensä aina tai aina toistaiseksi on kuitenkin löytynyt ne positiiviset ajurit sieltä ulospäin. Ja ne löytyy tälläkin kertaa. Se vaan vaatii kärsivällisyyttä. Ja he sulivat roskakoria siis Tonkima. Tässä ei ole Q&A-sessiota ja me olen täällä käytännössä yksinään kameralleni. Ei ole kauheasti interaktiivisuutta nähnyt, mutta palautetta ja kysymyksiä voi laittaa tuonne keskustelup.inders.fi. Kiitoksia tästä.